Ei. Joo, onko ilmais tila on? On lämmin. Aurinko paistaa 36 astetta lämmintä. On liian kuuma, hyvä lomasää. Hyvä lomasää. Kesälomasää. Hei, meidän teema tänään on loma. Kyllä. Koska nyt on toukokuun loppu. Ja pian myös kouluissa kesäloma alkaa. Ja tavallisesti tietysti Suomessa kesälomakausi on kesäkuussa, heinäkuussa ja elokuussa. Ja milloin Gimarassa on loma? Kuule, hyvä kysymys. Gimarassa ei ole lomaa. Tervetuloa, Katerina. Joo. Gimarassa ei ole lomaa. Mulla ja Marjalla on kyllä loma, mutta meillä on täällä toisia opettajia sitten. Mutta aamukahvi kyllä on. Kyllä. Joo, viimeinen aamukahvi on tänään. Viimeinen online aamukahvi, koska kesällä meillä on live aamukahveja eri kaupungissa, niin silloin voi tulla aamukahville mun tai Marjan tai molempien kanssa. Ja myöhemmin kerrotaan, että missä kaupungissa ja milloin voidaan nähdä. Mutta silloin voi juoda ihan oikeaa aamukahvia meidän kanssa ja opiskella suomea. Eli kesällä me kierretään Suomea, ollaan eri kaupungeissa, mutta tänään on nyt viimeinen online aamukahvi ja puhutaan lomasta. Joo, selvä. Tavallinen kysymys. Tavallisesti suomalaiset aina puhuu säästä, millainen sää on. Se on ensimmäinen asia, koska se on niin tärkeä Suomessa, millainen sää on. Mutta kun kesä tulee, niin tavallinen kysymys on, että milloin sulla on loma? Milloin sulla on loma? Tavallisesti kaikilla on pieni kesäloma. Elena, onko sulla lomaa tänä kesänä? No, ei ole lomaa, koska minä kohta eläkellä. Koko päivä. Koko ajan lomalla. Koko ajan lomalla, kyllä. Koko ajan lomalla. Joo, okei. No, se on hyvä juttu. Silloin voi nauttia kesästä. Voi nauttia kesästä, kun on koko ajan loma. No ehkä sinulla on sitten loma, jos lähdet matkalle. Niin sit voit sanoa, että nyt on loma. No voi olla Venäjällä, koska minun sukulaiset on iso juhla, eläkillä. Okei. Me ajamme autolla Venäjälle. Joo, menet autolla Venäjälle. Kyllä. Kyllä. Voi sanoa, että silloin on loma. Joo, voi olla 2 viikkoa. No niin, 2 viikkoa lomaa. 2 viikkoa kyllä. Lomaa. Tiedätkö jo missä kuussa? Kesäkuussa, heinäkuussa? Kesäkuussa. Kesäkuussa. Okei. Kesäkuussa menet lomalle. Hyvä. Entä Katerina, onko sulla lomaa? Joo, minulla on pieni loma huomenna, koska minä menin Turussa.
Ah, sä meet Turkuun huomenna. No niin. Okay. Tervetuloa. Hyvää matkaa Turkuun. Elena kertoi, että Turussa aurinko paistaa ja on kaunis sää. Niin hyvää matkaa Turkuun. Kuinka paljon, Kateriina, sulla on lomaa? 4 päivää. 4 päivää. Okei, okay, 4 päivää. Miniloma. Miniloma. Minä menin Enossa. Enoon. Joo, Enoon. Okei, okay, anteeksi. Ymmärsinkö väärin? Sun menet Turkuun katsomaan sun Enoa. Joo, Turussa asut minun Eno. Okei, okay, eli menet katsomaan Enoa. Joo, ymmärsin väärin, koska Suomessa on myös kaupunki tai kylä, jonka nimi on Eno. Ei. Ei, vaan menet katsomaan Enoa. Joo. Eno on sukulainen. Kyllä, ei. Eno on sukulainen, on äidin veli. Äidin veli, kyllä. Joo. Okei, okay. Eli sulla on pieni loma. Kate, hyvää huomenta. Kate, kuuletko mua? Ehkä ei, okei, okay. Ei se mitään. Joo, paljonko on lomaa? Tavallinen kysymys, onko sulla lomaa? Milloin sulla on loma? Paljonko, kuinka pitkä aika, kuinka monta viikkoa sulla on lomaa? Mulla on heinäkuu lomaa, eli tarkoittaa 4 viikkoa, koko heinäkuu. Mulla on heinäkuu lomaa. Tai mulla on pari viikkoa lomaa. Mulla on pari viikkoa lomaa. No sitten, jos tiedät, että toisella on loma, niin tällainen kysymys. Milloin sä pidät sun loman? Tämä ei ole sama asia kuin mä tykkään. Esimerkiksi mä pidän kesästä. Mä tykkään kesästä. Tämä tarkoittaa, milloin sinulla on loma, milloin otat loman. Suomeksi ei sanota, että minä otan loman, vaan sanotaan, että minä pidän loman. Minä pidän loman. Esimerkiksi mä pidän elokuun lomaa. Mä pidän elokuun lomaa. Tarkoittaa, elokuussa mulla on loma. Mä pidän elokuun lomaa. Tai mä pidän nyt vaan pari viikkoa lomaa. 2 viikkoa nyt ja sitten syksyllä pari viikkoa. Joku haluaa, että jakaa lomaa. Jakaa lomaa näin, että on pari viikkoa ja pari viikkoa. Mä pidän nyt vaan pari viikkoa lomaa ja sitten syksyllä pari viikkoa. Eli tämä ei ole sama asia kuin mä tykkään, mä pidän. Mä pidän kesästä, mutta pidän lomaa. Eli ei siinä pidän lomasta. Kyllä, mä tykkään myös lomasta, mutta mä pidän lomaa heinäkuussa. Mä pidän pari viikkoa heinäkuussa ja sitten syksyllä pidän pari viikkoa. Eli milloin sinä otat lomaa? Mutta suomeksi ei sanota minä otan lomaa, vaan mä pidän lomaa. Milloin sä pidät sun loman tarkoittaa samaa kuin milloin sulla on loma. Milloin sulla on loma. No sitten usein on niin, että kun soitat jonnekin, niin kuulet, että
Valitettavasti hän ei ole nyt täällä, koska hän on lomalla. Hän on lomalla. Tai sitten voi olla, että sinä saat viestin takaisin, että nyt mä olen lomalla. Missä mä olen? Mä olen lomalla. Palataan asiaan syksyllä. Palataan asiaan syksyllä. Tarkoittaa, että jos sinulla on asiaa, niin sitten syksyllä soitellaan. Nyt olen lomalla. Nyt mä pidän lomaa. Nyt mä pidän lomaa. Ja kun työkaveri tai kurssikaveri jää lomalle, Mäpäs kirjoitan sen vielä tänne pieni hetki. Kun työkaveri jää lomalle, hän jää lomalle, kun työkaveri jää lomalle, eli hän aloittaa loman, hänen loma alkaa. Hän aloittaa loman, hänen loma alkaa, hän jää lomalle. Kun työkaveri jää lomalle, sanot hyvää kesälomaa tai hyvää lomaa, rentouttavaa lomaa, nauti kesästä, nauti auringosta, toivottavasti on kaunis ilma. Muutama fraasi. Pidän lomaa. Mä pidän elokuun lomaa. Mä pidän pari viikkoa lomaa. Sama kuin otan. Mutta ei sanota otan, vaan pidän. Mä pidän pari viikkoa lomaa nyt ja sitten syksyllä pidän pari viikkoa. Missä hän on? Hän on lomalla. Hän on lomalla. Palataan asiaan syksyllä. Ja jää lomalle. Hän jää lomalle. Missä Marja on? Jäikö Marja jo lomalle? Ei. Ei Marja vielä jäänyt lomalle, kun Marja pitää lomaa kesäkuussa. Marja pitää lomaa kesäkuussa. Ensi viikolla me voidaan sanoa Marjalle, että hyvää kesälomaa tai rentouttavaa lomaa Marjalle. Koska ensi viikolla Marja jää lomalle. Nyt, niin kuin sanoin, Kimaran aamukahvi, online-aamukahvi, jää lomalle. Joten mitä voi sanoa aamukahville, Elena? Hyvää kesälomaa. Hyvää kesälomaa. Hyvää kesälomaa. Ja palataan asiaan. Palataan asiaan. Live-aamukahvilla palataan asiaan niin, että nähdään kesällä jossakin. Toivottavasti aurinko paistaa, päästään vaikka torille aamukahville jonnekin. Kyllä. Kiitos. Mitä tarkoittaa live? Se tarkoittaa sitä, että nähdään ihan oikeasti. Nähdään vastata. Kyllä. Kyllä, nähdään kasvotusten, eli nähdään näin. Joo. Ei vain online, vaan voidaan nähdä ihan oikeasti kahvilla, vain verkossa. Sitä se tarkoittaa. Joo. Hyvä kysymys. Kyllä. Joo. Mut hei, palataan asiaan live-aamukahvilla, ja nyt aamukahvi jää lomalle, joten mä sanon myös teille, oikein hyvää kesälomaa, Elena, Katariina ja Kate. Ja
nähdään taas. Moikka! Moi moi! Moi moi. Kiitos!